Yo pues aquí de Connie voy, tú nunca. ¡Hey! ¡Fisca Hugos! ¡Hugos! ¡Ay, nene! ¡También, Pili! ¡Jenki toi suksi kuuse, ha! Niin. Suomalaisten peli, ha! Oh, gadget! Mennään kuitenkin. Mikitis, nyt. Hei, Sepolle onne. Seppo ei tarvi onne. Seppo on kiinni. Nyt on. Mutta mikä yhteys. Onks pas? Ysi. Säkä. Oliko läätylläis? Ei, et ollu läätyä. Sä päästit sitä irti, niin se jättää etutolpan auki. Ei, älä kerro tommosia glitchejä. Takes that pass up the boards. Arizona's back to full strength. They've killed off the penalty. Hammers one. Oh, that was close. Oh, the save. Goalie's one of the six guys on the ice. He can pass. He did that. Hard work on the boards and glass. Shoots. Outstanding point blank save. Gains the zone. Brings a shot, just couldn't find the target. Guys, you want to make a perfect shot, he misses the net. Great. Sorry. Vaan saakka. Oli just tuossa takla ja se kiekko tuli sinne mun pelaajalle. Niin. Oli saakka. Ei se onkaan se ole. No Marja. Datso. Päättyy kun pelaa. No helppoa ole.
Helppo aave, auttakaa nyt joku. Mitä tää pitäis tehdä? Hyvä Hasek! Gögövits. Ei ois Hansalla aave auttoon. Tuhat nolla. Mene yli. Mulla oli tossa. Niin se ei ole. Joo. Hyvähän se aika. Nyt saa ensi matsissa sakko ostettu. Minä se vähän. Onko se ok? Eikö se aika tason? On se kyllä. No, se on kyllä aika sama. Tuke. Lihaksikas Devan Dubnyk. On, kyllä. Läpi. Niin kova lämäri. And in flight over the line. Superb defensive play by Valeski. Mutti juoksee. Kylmällä laulaa juoksee. Tuota, kumpa astaa. Jep. Mä antaan eri vaan elämää. Ei, ei voi tehdä mitään, mutta tässä on jää. Sitten kaksi jäähyy tähän pikalle minuutille. Joo, no, luultavasti sä otat. Mä lasken sen varan. No niin, tuu pois täältä. Ota sä nyt se. Onko se siellä? Ui. Se on lepää kolmaa. Niin sanotusti tiukkaa ripulia. Mm-hmm. Älä siitä. Ei.
zone. Good defensive play. Loose puck, though. Pass off the woodwork to Marchand. They can't find the target. Nyt saada, käy kolaa se. Älä ota Karlo jäähyä. Takis, Chara peitä takis. Vetä tutolta. Ei Karlo! Petturi! Missi Karlo pelle? Sido, nyt sitten, Sido. Sidon! Nakker. Ei siihen. Hei, kato Veska Esto, herää! Referee. Noni Dumba. Dumba. Takis. Hyvä. Siellä on joku pitää takista. Ei. Älä vilppa. Veska herää. Ui, nyt tämä omat solmus siellä. Mikä tää takti, AV-taktiikka, ihan hullu. Mutta vähän siellä vapaana vantaimeri. Mutta iso katko, Miller lata jäähyä. Ei mitään etukulmapilpereitä. Eikä vantaimeria. Eihän tää. Dances. Mario. Niin on Mario. Mut rastin rast. No niin, Mikke, ota jää. Mikke, ui! Mietä. Mietä mahtuu. Oho, koo Dumba. Riip, jäähä tulossa. Kuka sen ottaa? Onko se Feebisten Miller vai Pasternak? Mario. Oliko niin varma maali? Oi lähelläkään. Tää on lähelläkään. Mä en tiedä mitä sä teet. Et tienny! En tiennykään. Nyt on läpi. Ei vitsi, miten ne kaikki sun pelaat vaan ryntäs sieltä? Jäkeen. Vitun Beberon. Hyvä peli Hans. Mä en ansannut voittaa sitä ekaa, mutta mä olin ehkä tossa toisessa tuossa lopussa varsin parempi. Ei paljon sanonut tossa lopussa. Joo, ei ollut. Mä keksin vähän ehkä sun kryptoniit Bostonin. No, jäähys.